Jaaha. Hyvää iltaa, hyvät ihmiset. On kesä mennyt. En tunne lämpöä, en nyt ja niin edespäin. Ja senpä takia, kun kesä on mennyt, niin naama ilmestyy ruutuun. Miellyttävä minun mielestäni, muiden mielestä ei. Lukuisten pyyntöjen johdosta ja pyynnöistä huolimatta olemme päättäneet jatkaa meidän mainiota ohjelmaamme. Eli tämä on kyllä ihan uusi ohjelma. Tämä on nyt Hui helinää. Ennen oli Hei hulinaa. Se on vanha ohjelma. Siitä me ei pidetty. Me ajateltiin, nyt tehdään vähän huonompi. Ja Vaivaskanava jatkuu ja samaton kujeet. Jengiä käy täällä. Tarkoitan ihmisiä. Ja Peteliuksen kanssa tätä pitäisi tehdä, mutta sitä ei näy koskaan missään. Joo, nyt onkin vissiin aika kutsua jo ensimmäinen vieraamme. Hän on hyvin arvovaltainen ja kohuttukin ihminen tänä syksynä. Mies, jolta ei ole kysytty mitään asiasta, joka on pohdistuttanut, onkohan se oikea sana, pohdistuttanut ihmisiä koko Suomessa. Kohukirjailija Ahti K. Arjalainen, hyvää iltaa, tervetuloa. Mitä? Niin, tervetuloa. Sanoin vain, että istukaa, olkaa hyvä. Mihin? No tuolille, hyvä ihminen. Mitä te puhutte? Niin, että jos te nyt istuisitte ja panisitte ne, mitä teillä, pankaa pois ne. Oot sä nähnyt mun makkaratikku missään? En ole nähnyt. Rekmain. Mutta jos me nyt voitaisiin aloittaa tämä piti olla haastattelu teidän tästä kirjastanne, jota kaikki nyt referoivat eri suuntiin. Mitä? Voisitteko te istua? Älä puhu päälle, perkele. No. Oot sä nähnyt sitä pärekoria, millä kannetaan halkoi praasuu? En. Voisitteko te istua? Mä jättyis, jos kukaan nähnyt. Istukaa. Nämä on nyt tekniikan hyvät ihmiset ja katselijat. Anteeksi tämä pieni viivytys, mutta me päästään tästä kyllä vauhtiin. Herra kirjailija, valtiokirjailijamies, niin miten tämä juttu nyt oikein on, kun kukaan ei ota selvää? Teiltä ei ole kysytty vielä mitään, jos nyt kysyttäisiin tämän kirjan kanssa. Siis tarkoitan... Mikä kirja? Niin kuin te olette kirjoittanut kirjan. Mitä? No te olette kirjoittanut kirjan, josta kaikki puhuu. Olis mä kirjoittanut jonkun kirjan? No kyllä, siltä se ainakin tuosta vahoosta näyttää. Tarkoitan... Aina silloin tällöin tulee vähän tupeksittua, mutta siis varsinaisesti itse en ole havainnut kirjoittaneeni mitään kirjaa. Ainut kirja, jota minä pidän, on tilikirja kaupassa. Tilikirja? Mistä kaupasta? Eihän siitä kaupasta tilikirjaa saa. Missä kaupasta? Tarkoitan, niin anteeksi. No, sieltä saa jotain muuta. Niin. Hyvät katsojat... parempaa avaajaa kuin mulla? Ei, mutta toihan aukesi nyt. Aukesi. Voitaisko me nyt jatkaa tätä? Se aukesi, kun Herra Ahti kuuntele, kun mä laukasen vitsin. Se aukesi, kun portti Himaselle. Tunnet sä Himasta? En. Onks Pekka täällä? Ai, en. Sehän on Pekka Himanka. Onks Veikko nähnyt? Veikko? No, ai siis Se on mulle hukken pystyssä. Tuliko sä niiden kanssa? Katsoin, että tuli kauhean määrä jengiä autolla, mustalla autolla tuli. Mihin ne jäi? Ei mitään, mutta jatketaan nyt tätä. Että siis sanoin, että on tämä... jos viittitte kaiparit käydä ja kipasta mulle uudet makkaratikut Alepasta, siellä on tarjouksessa, niin mä pistoon koko ilman. Voisiko herra nyt vastata mun yhteen kysymykseen, kun on tällaista turkkaa ja väyrystä ja mitä tässä nyt on jauhettu ja sitä kyllästymiseen asti, niin jos herra nyt itse sanoisi jotain tähän. Mihinkä? No tähän asiaan. Mitä tämä teidän kirjanne, jota te ette ole kirjoittanut koskaan? Minun täytyy ikäväkseni todeta, että
keskustelut, joita Suomeen, perkele mä unohin kesken lauseen, mihinkä mä olin menossa. Tai siis mikä mä en muista, mistä mä oon tullut, mutta kaupassa mä vissiin käynyt. Mutta... Tästä ei nyt vissiin tästä kirjakeskustelusta taida tulla mitään. Miten, oletteko, jospa kysyisinkin jotain ihan muuta, koska tää on näin vaikea. Perkele, sitä sä oot siinä tehnyt niin kuin asiaa vissiin. Niin, mutta ajattelin kysyä muuta. Eli mitä jos teille pystytettäisiin tämmönen patsas, esimerkiksi oletteko sitä mieltä, että karjalainen takaisin, semmoinen patsas esimerkiksi? Minne takaisin? Kyllähän jos mut jonnekin viedään, niin kyllä mä voin takaisinkin tulla. Niin, mutta siis jos teille patsastettaisiin, anteeksi, semmoinen patsas pystytettäisiin, jonka nimi olisi karjalainen takaisin, suostuisitteko siihen? Näköispatsas Vihtiin. Joo, siitä tai vaan. Lohjalle. Mitä? Siitä vaan. Ai jaa, se kelpaa. Nyt tämä... Oot sä ihan tosissaan, otat sä mitään? En ota mitään. Et ota mitään? En mitään. Ja nyt tää täysjärkistön homma taitaa... Ootko näin tiukka? Siinä pisteessä, että otetaan täältä video, ja tää meni sen verran suoraan sanoen munille tämä haastattelu, että kuunnellaan se on. Tuolla on Pekka ja Veikko, mä menen kauniin tytön, jonka nimi on... Herätkää, jätkät! Kate Bush. Vittu, totta mä oon koko iltapäivää ja mä saan hakenut ne piikit. Voisiko herra nyt... Mitkä piikit? Ne makkarapiikit. Jumalauta, tarvitsee kyllä tehdä. Joo, näkemiin. Haluut sä vissyä? En, joo. Sä oot kyllä niin tiukka kaveri, että sä mitään ota. Nyt pannaan tämä video. Kate Bushia tulee ja kaunis tyttö. Sinne mä tuun kattoon. Joo, näkemiin herra kirjailija. Mitä? Näkemiin.
Olipas kaunis tyttö ja kaunis oli kappalekin. Sun nimi oli Sensual Worldi. Joo, se ei Fordi, vaan Worldi. No joo, Kate Bassia siinä. No, tämä meidän kansainvälisyys jatkuu. Äsken oli suomalainen kansainvälinen ihminen, tai vaikka siitä mitään sillä tavalla oikein tullut, mutta nyt on ulkomaalainen ja kohuttu, todella kohuttu ihminen paikalla. Ja me ajateltiin, että kyllä Suomen pitää televisiossa nähdä oikein elävänä mies Ruotsista. Saanko esitellä herra? Tänne itse asiassa piti tulla koko trio, eli Murha ja Christer Petterssonin trio, mutta ei näköjään ole kuin yksi mies, Pettersson itse. Voisiko hän istua? Vasaku, sitten oli... Joo, kiitos. Mikä sitten? Kiitos. Kiitos. Tehän puhutte hyvin suomea. Joo, totta kai. Mähän olen Suomesta kotoisin. Oot vain? Kyllä. Sitä mä Aika kyllä... hyvin päästelen Suomeen. Niin, päästelen. Paljon suomalaisia kavereita. Sen mä uskon kyllä. Joo. Nyt on kiva saada teidät tänne. Onko sulla mitään stendari? Ei tässä nyt ole. Onko sulla itsellesi? Ei mulla. Antaa olla. Joo, Selvitellään tää sitten lähetyksen jälkeen. Joo, mutta semmoinen asia, että mites, nyt varmaan kiinnostaa ihmisiä, että miten tämä teidän elämä nyt nykyään sujuu, että tässä on tapahtunut kaikenlaista ja... Joo. No nythän se vasta lähetti käyntiin. Niin, Joo. Elämä siis. Elämä. Aha, mitäs kaikkea sitä ollaan puuhailtu nyt viime päivinä? No nyt on ollut aikaa harrastaa. Minkä tyyppistä harrastusta, herra Pettersson? No, puutarhan hoito. Mä pannut ruokkukset ja ladioolukset jo kasvamaan. Ai, Joo. sehän kuulostaa hyvin tämmöiseltä Rinkkevyyssä. Rinkkevyyssä? Joo. Eihän siellä kasva mikään. Mulla on siellä semmonen oma siirtola. Kyllä siellä kasvaa. Vitutus kasvaa aika. Jaa, mutta tää on, joo. Joo, ymmärrän. Anteeksi. Minusta tuntuu, että kasvatatte siellä jotain aivan muuta. Jaa. Niin, no saahan sitä tuntuu. Älkää nyt ihmeessä niin vihainen. Ei, me ollaan vihainen. Joo. Mites kun tää jupakka tällä tavalla päättyi, niin miten nyt tää elämä sitten, alatteko te töihin oikein ja... Joo. Mihin töihin? Puutarhatöihin. Jaa. Sitten mä oon perustanut orkesteri. No sen mä just kuulin, että oikein koko bändi tulee tänne. Joo, mulla on oma trio. No missä ne muut on kun... En tiedä. Aha. Jätkät lähti litoon. Ai, mitä se tarkoittaa? Eikö sä tiedä, mikä lito on? Lito? Niin. En. Joo. No siis lähtivät johonkin. Joo. Joo, ymmärrän kyllä. Mä ajattelin, että se on joku paikka Ruotsissa. Joku semmoinen. Joo, niin se onkin. Onko se suljettu? On. Aha. Kaverit on jäänyt sinne sisäpuolelle vielä, mähän pääsin jo pois. Eli Liit O. Se on Liit O, joo. Aha, nyt mä alan käsittämään. Joo. No mutta kuitenkin bändi on sovittu, että ketkä tulee ja keitä siellä. Se on sovittu. Onko siellä yhtään suomalaista mukana? On. No keitäs, onko tullut mieleen? Per-Erik Förans. Se on pyydetty johtamaan tätä trioa. Se ei ole mahdollista. Meillä on siitä harvinainen trio, että siinä on 8 miestä. Se ei voi olla mahdollista, sehän on tuomari. Se Onko? asuu Suomessa. Kyllä, se mulle sopii. Mulla on puhtaat paperit. Niin, mutta mä tarkoitin, että eihän se voi olla Ruotsissa ja Suomessa yhtä aikaa ja sehän ei se voi olla se sama mies. Tämähän on kuin Ruotsin oikeuslautas. Täällä ei saa mistään mitään selvää. No Hampuusi. Niin, en ole. Teillä on hieno piippu. Eiks vaan? On. Joo, mistä oot ostanut? Puistosta. Myydäänkö Ruotsissa puistossa piippu? Myydään. Sehän on rankkaa. Ei Niin meillä on. Suomessa myydä. Niin ei teillä, mutta meillä myydään. Teillähän myydään siellä sit näköjään mitä vaan siellä puistossa. No melkein. No niin, Joo. Mulla on hyvä kappale. Mä haluaisin esittää sen. Siis laulu nyt. Laulu nyt. Kaveritten piti tulla, mutta kun ei ne tullut, niin mitäs jos mä itse sipasisin? Vai laulaanko mä ensin? No, jos ensin laulasitte ja sitten sipasisit. Joo. Mutta voisinko mä säästää? Mulla on toi Vesakun myrkytin tossa vieressä. Sehän sopii oikein hyvin. Mikäs sen nimi on tän kappaleen? Se on semmonen rinkkebyyläinen kansanlaulu kun När som gräset börjar gropa ängen och flyttar flickan i boom med sängen.
Där får nu hela natten vaken sitta till hon får ingen nattro för sin hamtrade ralla. No niin, eli tää lauletaan nyt. Lauletaan. Minä otan ton vimpaimen tosta. Älä vimpainta ota. Tarkoitan haitarin. Joo, no sitten se sopii kyllä. Otetaan pieni alku tähän. Otetaan alku. Introduction. Joo. Et ögonblick. Mitä? Hetkinen. Jaa. När som gräset börjar gråpa ängen, då flyttar flickan ut i bondesängen. Där får hon hela natten vaken sitta, ty hon får ingen nattro för sin hantraderalla-fitta, hantraderalla-fitta, hantraderalla-la-la-la-la-fitta. På nytt. När som gräset börjar gråpa ängen, då flyttar flickan ut i bondesängen. Där får hon hela natten vaken sitta, ty hon får ingen nattro för sin hantraderalla-fitta, hantraderalla-fitta, hantraderalla-la-la-la-fitta. No kiitos oikein. Kiitos. Se oli hieno laulu. Joo. Murhaaja Pettersson. Näkemiin. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos käynnistä ja me pannaan video tästä soimaan ja jatketaan ohjelmaa. Tämä on oikein tylsä kaveri. Harvoin Ruotsissakaan näin tylsää näkee. Niin. Cafe Norrköping, se on niin paskallista, mutta näin. Hyvät katsojat, olemme huomanneet, että on hyvin suosittua, että nykyään tämmöiset arvaus- ja tietokilpailutkin ja kaikki tämän tyyppiset TV:ssä. Ja me ajateltiin tässä meidän Vaivas-kanavassa, että täytyy meilläkin olla oma arvausleikkimme. Ja meillä on täällä puheluita tilattu pitkin päivää ympäri Suomea ja ämpäri Suomea. Ja tämä meidän visailumme nimi on Risti Vosu. Ja me ajattelimme, että siis me tarkoittaa tietysti minä ja hän ei ole... Joo, hyvää päivää Virpi. Joo, Virpi. Hyvää iltaa vaan. Niin, iltaa, anteeksi, mä sekoitin. Joo. Virpi aina sekoittaa, ei vaan minä. Voi Markku, kun se on nyt niin tohkeissaan. No, joo, niin. No Mä hiippaan tonne laatikolle. Joo, hiippaa vaan. No jos me otamme nyt sitten ensimmäisen soittajan. Hän on tuolta, mikäs täällä lukee? Hän on Seven apteekkari, Liemi Kuutio ja aika kaukaa tulee Möhnävältä. Möhnävältä pitäisi nyt kuulua. Joo. Möhnävältä. Kuuluuko mitään? Joo, täällä ollaan Möhnävällä. Hyvää iltaa. Iltaa. Mitäs Möhnävälle kuuluu? Olenkin ollut siellä. Hyvää iltaa vaan. Ai, sinne kuuluu vaan hyvää iltaa. No, hyvää iltaa. Aika tylsää. Joo. Saako terveisiä lähettää? Ei saa nyt terveisiä. Ja No sitten lähetetään Kaisulle terveisiä. Ei lähetetä. Ja onko siellä vielä kunnanjohtajana tämä Risto Myhkyrä? Risto Myhkyrä on edelleenkin kunnan johtajana täällä Möhnävän kauppalassa. No sehän on kiva. Meillä on studiojoukkue tuolla kammarissa ihan valmiina. Onko niillä jo oikein kirjatkin esissä? Riuttaselle se potretti näkyville, niin päästään laajaan. Otetaanpas ensimmäinen kuva, joka on todella... Nämä on vaikeita kaikki, tämä on huippuvaikea. Ja nyt kysyisin, kuka hän on? Jaa, onko hän suomalainen? No jaa, minä en pysty tähän nyt sanomaan, että te arvaatte liian helposti, jos minä sanon. Onks tää Helsingistä? Enpä sano, ei ole Möhnävältä, sen sanon. Jaa, nyt täytyy miettiä. Pieni hetki, mä kysyn kammarin puolella. Onks toi joku patsas vai? Onks tää joku patsas? Älkää nyt noin kauan, tää pitäisi kestää
vähän vähemmän aikaa. Saaks vähän aikaa miettiä? No saa. Kyllä tää tutun näköinen rouva on, mutta en nyt osaa. Perkele. Ootas pieni hetki. Jos mä saan arvata. No Tää on arvatkaa. Linnanmäki. Onko oikein? Linnanmäki. Niin, kyllä tää ihan... Onko? No kun siinä on vappujuhlat meneillään. Jaa. No joo, kyllä se vähän mäeltäkin. No Meillä on Möhnävässä sellaiset vappujuhlat, että tukka päästä lähtee aina. Niin. Siitä minä vaan päättänyt. Ai jaa, kyllä vielä... on sanottava, että ei ollut Linnanmäki. Mitäs seuraava luukku, jos otetaan? Paljastetaan vähän lisää. No, selviääkö nyt Liemikuutio, mikä tämä on? Nyt täytyy sanoa, että nyt tää Eikö on vielä apteekkarille vaikeampi. tule nyt Seven-apteekkarille oikein mieleen? Tää on vielä vaikeampi nyt. Onko vielä vaikeampi? Minä veikkaan, että isä Teresa. Tai äiti Teresa. Isä Teresa on väärin. No sisko äiti Teresa Teresa on... sitten. Nämä on nyt kaikki väärin. No veli Teresa. Älkää nyt koko sukuarvat, kun kyllä mun on nyt sanottava, että tää täytyy nyt sanoa vaan teille, että näkemiin. Sain mä jonkun lohdutuspytin. No kyllä saatte ja Virpi, tuletko sieltä? Virpi nostaa meille täältä hänelle lohdutuspalkinnon. Täällä minä olenkin jo ja täällä meillä on tämä lohdutuslaatikko ja katsotaanpas mitä kivaa sinne Möhnävälle täältä oikein avautuu. Rummut pitäisi olla, että Näin. pärisee. No Jaa. teippiä! Roudarin teippiä rulla. Ai. Onnea nyt vaan sinne Möhnävälle Seven-apteekkarille. Nyt sitten vaan tapettia repimään, että tämä voi oikein sitten liipata pitkin seinää. Vielä tuhannesti onnea, oikein tuhannesti. Joo. Ja näkemiin teille Seven-apteekkari. Joo. Jaha, se oli nyt se sitten menemme seuraavaan kuvaankin, mutta ei me siihen kuvaan vielä mennä, vaan me mennään seuraavaan soittajaan, joka täällä lukee, että hän on langan päässä. Pitäisi olla ainakin teologian eli teollisuus. Tässä lukee vaan teol.marsipaani Ylermi-tissi. Hampuri! Voiko olla niin kaukaa? Näkyykö tämä ohjelma Hampurissa? Haloo, Ylermi-tissi? Guten Abend. No guten Abend. Täällä on Ylermi. No kuuluu, joo, sehän on. Oletteko te siis teollinen marsipaani vai teologian marsipaani? Olen. Kiitos. Niin miten tämä ohjelma voi näkyä Hampurissa? Mulla on sellainen vimpain siinä lisäksi laitettu. Ai, sehän on outo vimpain. Ei se ole yhtään outo. Siinä on patterit ja... No siitä näkee, että tämä meidän Vaivaskanava on kyllä, se on kansainvälinen ohjelma. Joo. Nyt on niin, että minä kyllä nyt paljastan tämän kuvan. Mä katsoin äsken koko ajan, että missä se kuva on, mutta eihän se sielossahan on tietysti täällä päin. Onko se täällä päin? Joo, nyt tulee meidän arvauksemme, eli pikkuosa seuraavasta kuvasta, ja siellä se jo näkyy. Mites on Ylermi-tissi? Miltäs tämä näyttää? Mikä tämä on? Jaa, nyt on niin vaikea. Onks hän suomalainen? No mene ja tiedät tuosta, onko se nyt suomalainen. Voisiko sitä yhtään helpottaa sanomalla, että onko tämä Suomesta? Sovitaan, että se on Suomesta. Ihan nyt näin. Ihan, joo. Jaa, nyt on niin vaikea toi. On vai? Niin. Onks tää, siis saanko sen verran vielä niinku teesiä siihen, että onko tää joku historiamerkkihenkilö vai ihan nykyajas liikkuva? Onko tää ajankohtainen? Kyllä tää on ihan ajankohtainen Jaa. Tavallaan myös historiallinenkin samaan aikaan. Onko tää joku hallituksen jäsen? No välistä tuntuu sille, että on, mutta ei nyt. Sanotaan, että ei ole. Jaa. Yrittäkääpä nyt arvata. No mä arvaan, että tuosta värityksestä ja raikkaasta värityksestä, että tää on Euroopan mestari Alamäki. Matti Alamäki. Jaa. Ei ole. No Ylämäki sitten. Ei ole nyt mäki ollenkaan. No ihan tasainen. Äskeinen ihminen Möhnävältä puhuu Linnanmäestä. Kaikki puhuu vaan jostain. Ei ole tasamäkikään. Jaa. Ei ole mikään. Täytyy vissiin jatkaa. No jospa ajattelee, että haluaisitte vähän lisää kuvaa. No pikkasen rautetaan lisää kuvaa. No, nyt. No nyt. Joko selvisi? Se on Kaislikko. No ei ole. Niin itse asiassa minä kuulin vissiin teidän nimen väärin. Oliko se Hilse vai Tissi? Kumpi se oli?
Hilsetissi. Ai, mulla on mennyt sekaisin nää, kun minä en tiennyt. Niin Hilsehän, sehän on saksalainen nimi, Hilse. Joo. Eli tarkoittaako se, että terve? Joo. Jaa. No niin, tästä täytyy vissiin sanoa teillekin, että... Eikö tätä hyväksytä oikein? No ei se kyllä mikään kaislikko ole. Sovitaan nyt, että yksi arvaus vielä. No mun tää telkkari näyttää, se suhisee vielä silleen, että siinä on ihan pelkkää tuollaista kaislikon näköistä viirua. Ai sä et näe siis mitään, joo. Ymmärrän. No niin. Ei tästä sen selvempää tule. Minä sanon suoraan, että se on lehmä. Terve vaan, joo, kiitos. Joo, ja nyt Virpi, jälleen lohdutuspalkinto ilman muuta. Voi ja terveisiä oikein kovasti sinne Hampuriin ja ei auta muuta kuin, vai mitä Markku, lohdutuspalkintoa kyllä. Täältä. No mikäs siellä? Minä tuon tämän makkaran, mihinkä? jakkaran tähän vähän likemmäksi. Nyt luukku aukeaa. Jännittävää. Voi hyvänen aika. Lusikka. Kertakäyttölusikka, teelusikka. Oikein paljon onnea sinne sanottava. Hampuriin. Nyt vaan sitten kaikkea käyttää tälle lusikalle. Siitä lusikoimaan. Pullaa syömään. Juu, Ylermi Hilsettis. Oikein paljon onnea sinne. Hilsettis. Joo, mainiota. Joo. No niin, sinne meni tämä. Josko me vielä yksi soittaa? Kyllä me vielä otetaan yksi, on meillä sen verran tässä aikaa. Ja seuraava pitäisi olla, toivottavasti tämä minun, taas nämä pitää paikkansa, niin on valtiotieteiden muurari Eino Vessa Muuramesta. Eino Vessa, kuuleeko Eino Vessa? Muurame, haloo? Joo, täällä ollaan. Miksi tämä on kirjoitettu 2 C-llä? Tämä teidän nimi. Lausutaan VC. Vekka. Vessa. Ahaa, juu, ymmärrän. Muuramme, siellä olenkin käynyt monta kertaa. Siellä on aina kaiken maailman kilpailu. Nyt, onko teillä mitään hauskaa anekdoottia tähän väliin, herra Vessa? No, minulla on semmoinen hassu tapahtuma, että minä tänä aamuna liukastuin portaissa ja housuni putosivat. Kyllä me nauroimme. Kyllä todella täytyy sanoa, että silloin on hauskaa ihmisellä. Joo, no lopetetaan tämä vitsien kertominen. Ja jospa otetaan seuraava kuva. Missähän pääsee nyt on? Äsken mä kattelin ihan... No niin, sieltä löytyi taas tämmönen kuva. Jaha. Mitähän tämä mahtaa esittää? Onko hän suomalainen? No, nyt on sanottava, että ei ole suomalainen. Sen verran voin tässä auttaa. Jaha. Nyt täytyy kyllä mystyrää hierasta. Niin. Jos minä nyt sanon, että hän on Elsi Hetemäki Uulander. No ei nyt sekään. ei ole se. Jos uusi arvaus. Jos uusi arvaus. Niin. Kyllä tää niin vaikea nyt on, että... No sanokaa nyt jotain edes. Jotain. Niin tarkoitan vastaukseksi. Vastaukseksi. Sanokaa nyt helvetissä jotain vastaukseksi tähän kuvaan. Helvetissä jotain vastaukseksi. Ja niin, no tää ei selviä. Herra Vessa ei tiennyt, mutta meillä on tapana antaa aina tämä... Nyt saan. Ai. Onko tää Korpatso? Ei oo Korpatsovi. Ei ole. No Raisa Smetanas. Ei ole sekään. Eikö? Ei ole. No, Nythän sieltä alkoi tulee nimiä vaikka kuinka. Urpo Puisto. Puisto? Niin. Jaa, ei ole kyllä Puistokaan. Jaa. Kyllä me nyt tää vissiin hylätään. Eikö tää Ati Kismail? No ei. Eikö? Ei sekään. Että näkemiin sinne Muurameen ja me vaan. Joo, jaetaan tämä palkinto. Virpi, hei. Hei. Jospa sieltä, niin, jospa sieltä palkinto herra Eino Vessalle. Nyt lohdutuspalkinto teille sinne vessaan. Tulee täältä. Mitähän täällä oikein mahtaakaan olla? No, saippua. Onnea vaan sinne Muurameen. Täältä tuleekin jo puoliksi syöty saippua. Nyt sitten vaan nahkaa jynssäämään. Oikein paljon onnea vielä. Vieläkö onkohan meillä linjalla muuten mitään? Mitäs Virpi tykkää? Kyllä meillä varmaan linjalla on, mutta onkohan meillä mitään asiakkaita enää tälle iltaan?
minusta tuntuu, että ne on kohta kaikonneet. Jospa me lopetammekin tämän ristinvosun tällä kertaa tähän. Ja, lyömme pullat hissiin ja juu, hillat pussiin ja otetaan video tähän väliin ja jatketaan ohjelmaa. Hei vaan. Hei. No joo, nyt paikalle saapuu vähän hartaampaa väkeä ja minulla on ilo ja kunnia pyytää meidän vaatimattomaan ohjelmaamme niin vanhan Vennamon luostarin imaami Pappi Helias. Pappi Helias, tervetuloa. Sieltä minä tulin. No hyvää päivää. Joo. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Oikein mukavaa, että pääsitte tulemaan. Te haluaisitte heti aluksi soittaa jotakin. Hyvää iltaa, hän on nuorekas pappi. Kiva päästä välillä tälle telkkarin tellin puolelle, kun mä olin aina siellä meidän luostarissa katsellut vaan telkkaria toiselta puolelta lasia. Ai, no jospa me nyt soitamme tämän kappaleen ja keskustelemme sitten. Kyllä se vain sopii. No lasketteko te tempon, niin minä sitten... Lasken. Kuinka sä Lasse nyt pitäisi laskea? Laskekaa niin alas kuin haluat. Minä aloitan. Te aloitatte. Oho. Jaha, eihän mikäs... Minä pyydän anteeksi, minä söin yhden retisin liikaa. Minulla vatsa tahtoo vähän vetää tötterölle. Joo, niin. Nyt minä aloitan. Alkakaa. Rasvat ja rasvat prii. Hienosti meni, Pappi Helias. Tämä oli minusta oikein antoisaa. Kiitoksia vain. Joo, ja mites te, kun te niin nuorekas olette oikein tommosen ostaneet sinne, onko se teidän luostari jotenkin sille kaikin puolin? No kyllä, meilläkin on alkanut glasnost. Ahaa, mitä se tarkoittaa? Lasijuusto. Selvä, te syötte sitä siellä. Kyllä syö. Kaikki syö, mitä me ei tuoteta. Niin, te itse tuotatte tämän glasnostin myös. Paitsi mitä nyt roskii me ei syö eikä paskaa. Puu pääsiäiseen. No joo. Hyvä. Milläs te olette tänne tulleet? Me lähdettiin jätkien kanssa köörissä oikein polkupyörällä tänne päin poleksimaan. Polkupyörällä? Yhdellä polkupyörällä? Yhdellä pyörällä, kak me tultiin rouva yhdellä fillarilla ja Ondrej oli takariksalla. Niin. Minä olin siinä tangolla ja Aleksi istui lepperillä ja polki. Juu, kyllä. No johan on. Sitten tulit vielä pitkän matkaa skateboardilla perästulla. Ai lisää. Meidän Chasona. Teidän siis sauna? Yli Chasona. Ja no anteeksi, en kaikkia termejä tunne, mutta no kiva, että olette kuitenkin päässyt tänne. Mites tuolla pyörällähän voi tehdä pitkiä reisuja, tehdäänkö sillä sitten niin muuallekin päin, kun se on kerran hommattu? Ei myö vielä olla tehty minnekään. No, mutta nyt kun me ollaan tänne asti päästy, niin me ajateltiin jätkien kanssa, että kyllä myö nunniin lähdetään. No, nunniin? Meidän täytyy päästä nunnissa käymään kerrankin. Ahaa, se on niin pääpyörällä, kun tuolla kaupungilla kävelee, tiedättekö rouva, että minulle oikein jolahtanut mieleen monta kertaa. Ai mikä? No mikähän luulisitte? Jaha, joo. Hyvänen aika. Ymmärrän. Onko, siis te mainitsitte tuossa alussa, että teillä on televisio siellä, onko? On. Kaksi se on, jos mikä se on televisio. Ääni kuuluu, mutta kuva ei näy. Mitä? Siinä pitää laittaa tuli alle, että se rupeaa pikkusen lämpimään ennen kuin ääni kuuluu. Ja sitten se pitää vetää kammariin. Onpa vanhanaikainen TV. Mitäs ohjelmia te olette katsellut etupäässä siellä? Kakkumia kesällä ei tahotu Lanttumaalle keritä, kun tuli Emanuel. Kaikki myö katsottiin tai kuunneltiin, kaikki huohutukset.
Joo, niin kuin se ei näy. Niin. Mä en kyllä nyt oikein usko, että se ei näy. No, ei tää ole mikään uskon asia, se on telkkari, niinhän minä sanoin pojillekin, kun ne tuli katselee sit sinne, niin minä sanoin, että silmät auki ja tapille, että nyt se alkaa. Niin, ymmärrän. Niin. Kiva oli saada tämmöistä vähän niin kuin harrastaväkeä tänne myös. No ilo on ihan kokonaan teidän puolelle. No niin, se on niin, joo. On. Minä kiitän käynnistä ja tulisitteko joskus uudelleenkin? Tulisitteko joskus? Kyllä, joskus tulisitteko joskus. Joo, no mutta kiva, jospa minä kutsun nyt jo. Minä menen. Tämä ohjelma jatkuu aina, tämä on suora lähetys. Ja onko näin? On, ja ihan suora, ja seuraavat tulee 2 viikon päästä. Nyt pamahti pelko päälle. Älkää suotta. Minä olen aina varautunut, että kaikki nämä on nauhoitettuja juttuja. Ei nää ole. Älkää pelätkö. Nyt me soitetaan äkkiä video. En ole pettänyt. Kyllä olette pettänyt. En ole. Mutta minä en kanna kaunaa. Minä kannan tätä pannaan seuraava video. Näkemiin, pappi Helias. Näkemiin. Näkemiin. Andrei. Näkemiin. Pannaan Alisea. Anacoreti nel deserto, dormono all'aperto gli zingari negli accampamenti, visioni passando il mio tempo a comprendere dove nascosta la quiete e si incrociano le relazioni. Verso l'immensità, vedi le strade del cielo, il cielo è una strada che fine non ha, e più lontano vai, sempre meno conosci. Si affaccia l'inverno portando le desolazioni, visioni quando è svanita la nebbia, la luce nella memoria, l'alba dentro la sera. Alla periferia dei conflitti di Maya e della temporalità, l'acqua che stringi nel pugno non la puoi fermare, si libererà, e più lontano vai, sempre meno conosci. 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 Sempre meno conosci.
Hyvää iltaa. Ja heti alkuun kotimaan uutisia. Englanti kihisi perjantaina tiedoista, joiden mukaan pääministeri Margaret Thatcher käyttää sähköshokkihoitoa nuorekkuutensa ja elinvoimaisuutensa säilyttämiseksi. Amerikkalaisin Vanity Fair aikakauslehden julkaisemaan kirjoitukseen perustuvat tiedot eivät saaneet pääministerin virastoa täräyttämään asiasta kipinöivää kommenttia. Päivälehti Daily Expressin mukaan Thatcher on ollut erään intialaisen naisen luona, joka harjoittaa muinaista intialaista Ayurveda-hoitoa. Siinä istutaan erityisessä kylpyammeessa ja käytetään öljyjä ja mutaa sekä lieviä sähköiskuja. Konservatiivisen puolueen parlamentin jäsen Geoffrey Dickens ei pystynyt vahvistamaan tietoja, mutta lisäsi, jos se on totta, hoito ilmeisesti toimii, pääministeri näyttää tätä nykyään erittäin huonolta. Ja sitten kotimaan uutisiin. Mies joutui kasvoleikkaukseen Bilbaossa, Espanjassa, kun hänen tyttöystävänsä puri häneltä nenänpään irti rakastavaisten välisen riidan päätteeksi, Punaisen Ristin edustajat kertoivat. Olimme varsin hämmästyneitä, edustaja sanoi, varsinkin kun mies kertoi, miten kaikki oli tapahtunut. Ja sitten kotimaasta. Murtovarkaat veivät Adolf Hitlerille kuuluneen konserttiflygelin sekä Ranskan vallankumouksen aikana rakennetun giljotiinin historiallisiin esineihin erikoistuneesta hampurilaisesta huutokauppakamarista viikon loppuna. Poliisin mukaan tuhansien kilojen painoiset esineet oli kuljetettu paikalta kuorma-autolla. Varkailla oli ollut käytettävissään myös haarukka-trukki. Yksityishenkilölle kuuluneen giljotiinin luettelohinta oli 1,15 miljoonaa Suomen markkaa, siis luettelon mukaan. Hitlerin flyygeli on arvioitu 218 000 Suomen markan arvoiseksi. Ja sitten vielä lopuksi kotimaan uutisia. Tahitilainen henkitohtori Tori Williams sai murhasyytteen sen jälkeen, kun hän oli yrittänyt parantaa naispotilaansa Rosa Germainin 53 tuhoisan kovakouraisin ottein. Parantaja Williams käveli ja hyppi potilaansa päällä sekä löi tätä. Williams kertoi paikallisille poliiseille olleensa vakuuttunut siitä, että nainen oli juuri ennen hoitoa ollut sukupuoliyhteydessä pirun kanssa. Poliisin mukaan Williams osoitti selviä mielenvikaisuuden oireita. Epäonnistuneen hoidon jälkeen sukulaiset hautasivat naisen vähin äänin. Ja näin uutisten lopuksi urheilutoimittajamme Martin Svenskas nykäisee päähänsä kiinalaisen naamion. Voi kuinka hassun näköinen hän nyt onkaan.
to me? Are they getting to you? You know the train I ride, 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 the train I ride. While the fireman, this old train is burning that coal. Honeybee ja T-Bones, Mätti siinä mainiota menoa. Ja nyt alkaa olla pikkuhiljaa semmoinen tilanne, että pitäisi vissiin lopetella tätä ohjelmaakin. Nimittäin... Mitä? Jarna! Mä olin jo melkein innoissani, että sä et... Tai Se on kyllä hyvä tuo sika, se on aina yhtä tylsä. Mitä? Älä nyt ala haukkumaan. Mitä sä näin myös? Et sä tiennyt, että ohjelma on tullut? Meillä on ottelu. Se oli kyllä hyvä tollasella pelattu jotain? Mummo osti uuden pallon. Ai mummo, tommosen? Tämä on kyllä hyvä. Niin on. Alepasta. Joo, hieno. Kylkiäisenä sai, kun osti pulveria. Ahaa. Mikäs pulveri? No mites se pallo täällä on? No kun se lensi, kun meidän molari potkas pitkän aloituksen. Minä sanoin, että huitasehän kerran sinne toiselle maalille. Nyt se tuli Keravalta tänne, tää poltsi. Ja sä juoksit heti perässä, niin. Saitko kopin? En juossut, kun päästelin tulemaan mopolla. Ai ja niin tietysti mopollahan se ilman muuta. Haluatko nähdä, kun minä pomput? En halua. Mä haluaisin kysyä vähän kuulumisia. Mites kesämieli? En kerro. Se on kyllä hyvä, kun meni jauhot suuhun. No ei ole yhtään jauhoa. Et ala nyt haukkumaan. Toisaalta kiva nähdä sua. Tuut sä 2 viikon päästä, tää jatkuu. Vaan minä tullakin, jos ette vain pyydä. Mut tuu ajoissa. Tää on tylsää. Tuu ajoissa. Nyt Jarna, meidän on lopettava. Hyvät ihmiset. Hei vaan, Jartsa. Me tapaamme 2 viikon päästä suorassa Hui-Helinässä ja toivokaamme, että sankoin joukoin jengiä on katsomassa tätä meidän kulttuuriohjelmaa. Hei vai, et heitä sillä.